Jyväskylän Motonet GP-kisat Harjulla tänään alkamassa tuossa näillä näppäimillä. Menen katsomaan kisoja ja katon, minkälaisia startteja YM on tarjolla. Kestävyysmatkat tietysti eniten kiinnostaa, mutta onhan siellä muitakin kovia urheilijoita. Tänään Harjulla siis. Alue. Tämä on tosiaan vähän erillinen tästä urheilukentästä. Mondo Pinnote. Täällä on tosiaan kansainvälisiäkin urheilijoita aika paljon tänä vuonna. Ilmeisesti joku luokitus vähän korkeampi. En hirveän tarkkaan perehtynyt nimiin tai muihin, mutta pitää tuosta puhelimesta katsella osallistujalistoja sitten vielä. Mennään sitten, maksetaan lippu ja mennään sitten sisälle seuraavaksi. Maksettu lippu aluekatsomo, 21 euroa makso. Ei nyt paha, olisiko 18 ollut, jos ennakkoon ostanut. En ole montaa kertaa ostanut JK-omiin kisoihin. Tällä kertaa ei urheilija enkä ole toimitsija, niin ilman muuta kuuluu lippu maksaa. Ja seuraallehan se osa ainakin menee, iso osa tästä. Sitä kautta myös urheilijoillekin valuu jotakin toivottavasti. Vessaan ja sitten katsomaan kisoja tonne kisaa paikalla. 400 metrin juoksuja tuossa lähdössä. Sitten on tonnivitonen miesten B-erä vajaan 20 päästä, että se ainakin kiinnostaa. Pääkatsomoon ei ole tällä lipulla asia, mutta täällä reunoissa ainakin pystyy katselemaan. On täällä jonkin verran porukka. Varmaan lisää tulee vielä. Kello on vasta 5. Ja näin siellä Kulmalan Kalle muuten kuuluttajana toimii. Pitää mennä haastattelemaan sitä jossain vaiheessa, jos pääsee haastattelemaan. Yleisurheilun MM-kilpailuihin Pariisiin heinäkuussa, niin sinne Maria Tero Sillan pääkaveri. Vähän sille jäynä. Juoksuihin, eli kohta aletaan kiertämään. Miesten osalta raateleva ratakierros. Tero Sillan pää. Päivää. Toimittajana. Ei se ole tänne päässyt. Maksoin lippuja. B-kilpailu huipentuu. Viimeiseen hyppykierrokseen. Seuraa hyvä. Tietalimäki Äänekosken urheilijat. Urheilijallekin muutama. Vuorossa. Ei vielä tulosta tänään, mutta ei liippa ihan kaikkea ota. Joo. Mutta joo. Tero on täällä töissä. Pyöräilykaveri. Ja nyt siellä valkoinen lippu nousee, näin. Missä töissä olet tänään? Ja Kalliomäki 1.2 myötätuuleen. Rata valvonta. Joo, eli 400 metrillä 3 tonni este. Niin just, joo. Tonni vitoista. Joo, ratavalvontaa. Viesti. Joo, no viestissä ainakin tärkeetä on, joo. Seuraavaksi juoksunnalle miehen 400 metriä C-erä. Yes. Sen tarjoaa meille titanium, korkeatasoista omaisuuden hoitoa ja sijoituspalvelua. Konsta Uuttera tällä hetkellä piikkipaikoilla, hyvin tulee myöskin toinen tamperelainen Kalle Raitala, rataa 5. Näin kuitenkin Konsta Uuttera, Tampereen pyrintä johtaa selvästi. 5.6.19 tältä kaudelta ennätys ja maastomestaruus Paloheinästä 2-2 sarjassa. Ja Eetu Valtola Mikkelin kilpailuehdokkaalla kuusi syntynyt lahjakkuus 35962 löytyy ennätyspaperissa. Eetu Valtola Mikkelin kilpaveikot taitaa olla kovin B-erän. Ennätyksiä tuon alle 4 minuutin, yksi kovimpia Mikkokaukosen varmasti lisäksi. Ei kuvaa koko juoksua, mutta lyhyen pätkän ainakin tästä näin. Että JK-laisia Jussi Eskola, tosi kiinnostava. Jussi Huuskonen. Sitten on Onni Ikonen ja Anssi Mustonen. Ja näin sieltä tonne vitosen juoksijat pääsevät matkaan. Leevi Tähtinenkin vielä JK:ssa. Tällä kaudella siis ainoastaan Mikko Kauppinen ja Tero Reinikainen ovat juosseet ulkona tämän matkan. Tämä jäniski ollaan vielä muilla on sitten ulkorata VR-vauden aloitus. Ihan hyvältä näyttää. Ja nyt jos tuohon 4 minuuttiin mennään, niin se on 64 sekunnin kierros. Jos menisi kysyä, että mitä vauhtia pitää kierros tempasta, mutta 64 sekuntia, mehän täältä kellotetaan
Mennään alle 4 minuutin vauhtia. Näyttäis hyvältä. Ja eti ja yleisö ainakin antaa täyden tuen. Hyvä! Rassi! Noni, purista, purista! Hyvä! Kirkkaasti alle 4. Todella rapsakkaasti ja sitten taustalta tuo myöhäykeliä on ja venäläinen siitä tulee toiseksi ja reilusti. Ja jos se! Hyvä! 7.72. Näin venäläinen toisena. Hyvä Leevi! Ja sitten Rasmus Laapas siinä muuten petrasi ennätystään oikein kunnolla. Enää kelloa. Avajaiset on pidetty. Savu näkyy, en tiedä, kerkesikö toi ääni tulla. Kerrosta on kerrottu, että koordinaatit oli asennettu tuonne takasuoran katsomoon, mutta onneksi meni 100 metriä. Anteron kanssa katsomossa. Mikäs tää moukarihäkin takana? Kiitoksia, kiitoksia Valmetin tykkikerho. Perinteikäisen tapaan näin on tykkikerho ollut mukana avaamassa näitä Jyväskylän GP-karkeloita. Mutta viralliset avaussanat näille kilpailulle tulee lausumaan muuten nainen, joka on pitänyt havussaan 3000 metrin esteiden kauden kotimaisten kärkitulosta vuonna 2011. Suomen urheiluliiton puheenjohtaja Riikka Pakarinen. Riikka, hyvä. Lämpimästi, kiitoksia. Ei muuten vielä yleisurheilun kesä, eikä minäkään isät varmasti kiinni noista paukuista. Aikamoiset, kiitokset niistä. Hyvä yleisurheilun väki täällä Jyväskylässä. Arvoisat hyvät urheilijat Sandra, sekä niin kisajärjestelmät. Lämpimästi tervetuloa. Tämä mahtava määrä katsojia antaa kiitos apuani kaikille toimitsijoille. Ja siinä aidan laittajienkin ilme heti kirkastui. Tonnia lähdössä kohta. Täällä on hättiä viivalla niin kuin meren mutaa. Ihan kova taso vaikuttaisi olevan. Tuolla kauempana tuolla, niin siinä on ulkolainen kaveri joku. En tiedä onko jäniksenä, mutta tuolla on tumma kaveri. Sitten musta femuu se Suomelta, niin ihan hyvää vauhtia lähtee pitämään. Kuvallaan vähän sitä noin. Ja juoksu vauhdittaja Salovan poikkeilija. Ja kun ollaan Harjun stadionilla motolle GPC, niin vauhdittajakin on 27,5 minuutin mies kyllä. 87,30. No niin just. Tuliko satasella vai pitikö maksaa enemmän? Tämä on ilmaisen hotellin. Alle 8 minuutin aikaa, eli 240 kilometrin vauhtia tavoittelemaan. Vielä kerkeä. Ainoa jopa tuon rajan alle on siis suositon tuon Kulven Hassan Ruotsista, 25-vuotias. En kuvaa koko kisa, en kuvaa, mutta jonkin verran ainakin tässä näin. Kahdella eri kameralla niin ammattilainen kuvaa. Yle kuvaa omaa kanavaa ja meikäläinen omaa kanavaa. Minä. Mitä sä sillä? Kohta Siitä lähtee miesten 3 tonnia kohta. Kuvailen tätä jonkin verran. Ja juoksu vauhdittaja Salomon poikkeen ja yrittäjäkin on 27,5 minuutin mies kyllä. Sinne lähti. Jonota sinne. Tänis lähti tosi kova 1-0-1 eka kiekka. Sit siellä vedetään. 65! Suunnilleen 2.40 oli tonni. 2 tonnia väliaika tulee. Aika lailla tippuu vauhti, 2.47. Hyvä! Jarkolla tihti. Saa dieselin käänti.
Ossi! Lahti! Hyvä Otto! Mene, mene! Ossi! Hyvä, hyvä! Hyvä Antti, rontta, rontta, viimeinen 200 jäljellä. Hyvä Otto, hyvä, hyvä. 200 metriä. Jatsa, tulee vielä, kello näyttää 8. Joo, suunnilleen 80 pintaa Ottokin, hyvä. Kuka tässä on Motonetin nopein Jyväskylässä? He juoksivat telineisiin. Päälläkisä yleisurheilu, Samu Heikkonen, Lappeenrannan urheilumiehet, Koskenhämäläinen, Joensuun Kataja, Tuomas Pukutti, Jebraise Bori ja Juoksun vauhdittaja Niko Viljola, Helsingin kisa vei. Onni Vitonen lähtee kohdalla. Siellä nähdään juoksijoita, sinne Niko Viljola. Kova 800 juoksija lähtee vauhdittamaan. Santtu Heikkinen, 40-32 tuolla Karlsruhessa. Ja torjataan, jos tuolla muualla Karlsruhessa tuli tuo 3 tonnin kova aika. Ja sitten otetaan poimintana seuraavana siinä Italian Mohamed Serra. Kovin ennätys tästä joukosta, 3.37.86. Ja hänen vierellään on Joonas Rinne, 9-kertainen Kalavankisa voittaja. 3.38.56 on Joonaksen ennätys. Ja tällä kaudella jo alle 3.40. Santtu Heikkinen siis 3.43.2 tällä kaudella. Ja tuolla Karlsruhessa aivan valtava 3 tonnin juoksu, joka lupaa kyllä alle 3.40 aikaa myös tonti vitosta. Tässä lähdetään tavoittelemaan 3.38 vauhtia vähintään, eli 58 sekunnin kierroksia. Lämpömittari näyttää 26 asti. Hyvä keli. Ja näin juoksijat sieltä matkaan. Ja mikä oleellista, aivan tyyni on tällä hetkellä täällä Harjun stadionilla. Liput eivät käytännössä liiku minnekään. Ja nyt on otollinen olosuhde tehdä vaikka minkälainen jypypaukku täällä illan päätteeksi. Niko Viljola lähtee juoksua vauhdittamaan. Santtu Heikkinen toisena. Joonas Rinne kolmantena. Ja sitten siinä on Italian Seiraani seuraavana. Ja nyt on kyllä hyvää lettä muodostunut siihen ja siitä voidaan jo jokainen päätellä, että vauhti on julmaa, muuten ei tuo jonoksi mene tuo juoksijajoukko tässä. Nyt Niko Viljola tekee tässä todella tärkeää työtä. Heikkinen toisena, Rinne siinä mukaan ja otetaan tuo 400 metriä sitten, minkälaista vauhtia tässä mennään. Eli 5.8 oli tilattu ensimmäinen 400 ja 400 tulee juuri sinne 5.8. Eli mennään 3.38 vauhtia, mennään Rinteen ja Heikkisen ennätysvauhtia ja sillä Santtu Heikkinen menee aivan ivussa ja anna yhtään siimaa, pyrkii hyödyntämään tuon vedon, mitä Niko Viljola HKV:n mies siellä perheessä tekee. Siinä on iso joukko vielä menossa oikein mainioon loppuaikaan. Ja kuinka pitkään tässä videolla sitten vetää, katsoo siinä kelloa, että mikä on vauhti. Ja se on oikein mainio. Ja päättäväisellä ilmeellä Santtu Heikkinen siinä toisena. Menee ja kohta saadaan tuo 2 kierroksen väliaika, eli noin 1.56 oli se tavoite, jolloin oltaisiin vielä siinä 3.38 vauhdissa hivenen siihen yli, mutta edelleen ollaan alle 3.40 vauhdissa. Edelleen Viljola on siellä vetovastuussa, että kuinka kauan, siirtyykö nyt Santtu Heikkinen sitten kärkeen. Näin on, Viljola siellä siirtyy tärkeinen tullaan Santtu Heikkinen. Olisi se tavoiteaika tonnin kohdalle. Muutama sekunti siinä ollaan jäljessä, mutta pystyy vielä tästä tämä joukkojen joukko sen
3.40 alle puristamaan. Yleisö mukaan, nyt mukaan! Kohta sielläkin juoksujohtajani Malinen kilauttelee kelloa. Heikkeen kärjessä, Rinne toisena, Italian Terraani kolmantena ja sitten neljäntenä hyökkää siinä Norjan Toverodi vihreä paita päällä. Ja Heikkinen on kärjessä, Heikkinen tekee kyllä mainiota juoksua rohkeasti. Suomalaiset karkoo! Karkaako siellä Heikkinen Rinne? Nyt Rinne menee, laittaa vilkun päälle ja menee takasuorella ohi. Tämä Rinne puskee kärkeä, mutta Heikkinen ei varmasti anna peliksi. Mitä tekee Italia Cerrani ja Norjan? Ja nyt tullaan isoon kovaan sieltä kahteesta etu suoralle yleisön kylmiessä. Ottaako Rinne? Heikkinen on päättänyt tänään taistella viimeiseen asti voitosta, mutta kyllä Jonas Rinne täyttää jälleen ja kello. Mitä kello näyttää? Todella hyvä loppu. 3.49. Ja menikö Heikkinen alle 3.40? Nyt on lähellä viimeinen alle 3.40, mutta aivan mainio oli tuo loppu viimeinen kierros, koska vanki oli yli 3.40 jonkin verran väliaikojen perusteella. Ja nyt alkaa kohta palkattelemaan tuloksia. Santtu Heikkinen, 3.39.86. Ensimmäistä kertaa aliksi 3.40. Kisapäivitys päättyy tähän. Siinä on nyt päällä erää. Korjaan videon teko on huomenna sitten. Santtu Heikkinen, alle 3.40. Se on edellisen kerran Suomessa tapahtunut 1988 vuonna. Viime vuosi tuolla. Ja Ja Ander kiinnostui kannustamaan, niin toivotaan olisi hyvä siivu tässä näin. Nyt lähtee. Näin kankaan 7.26 ilmassa ja tulee sinne 76 metrin paikkeelle. Ehkä hieman alle. Kyllä on kangas tasaisessa kunnossa. 75-78, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90, 83, 74-90